No niin, Carsenhan tässä pelasi lähettiin E3, joka on kaikkein yleisin siirto ja jatkaa vähän samaa ajatusta kuin edellisessä, eli mahdollisimman joustavasti hän pelaa, että toi lähetin paikka E3:ssa on kaikista luontevin. Jos se nimittäin menee joko F4 tai G5 saakka, niin se helposti jää sitten vähän niin kuin ahtaalle, koska musta voisi esimerkiksi G5 pelata H6 ja sitten sillä lähetillä ei ole hyviä näkymiä siellä. Ja monesti valkoinen haluaa näissä suljetussa sisilialaisissa pelata F4 siirroja ja lähtee ikään kuin hyökkäämään sieltä sitten, joten lähetillä on parempi jättää niin kuin tilaa tuolle sotilaalle edetä ja sen takia lähetti E3 on kaikkein luontevin paikka. Nyt musta valitsi E5 siirron, mikä ei ole kaikkein yleisin siirto. Tässä on pelattu eniten E6 siirtoa, se monesti sitten ottaa noita keskustaruutuja vähän eri tavalla haltuun. Monesti sitten ratsu ehkä E7 pelataan ja sillä tavalla edetään. E5 tulee enemmän ottamaan F4 vastaan ja näin, mutta siinä on sitten huonona puolena, että D5-ruudusta menee kontrollia ja näin, mutta kyllä tätä on tosi paljon pelattu huippupeleissä. Eli E5 oli mustan siirto. Tässä myös torni B8, ja se on aika tyypillinen siirto, lähtee tällä tavalla ikään kuin sivusta hyökkäykseen, niin sitä näkee myös paljon tässä. Mutta tässä pelissä tosiaan mustan E5 oli nyt sitten valinta, ja mietitään seuraavaksi, mitä valkea teki.